Vapaaehtoisella summalla. Emme salli yleisön oleskelemista EIF:n klubitiloissa. Get him! Go right! One! Hey!
mosto, vaya mosto. Allá, Pablo, Pablo. Ya, mosto. Matchen fortsätter igen från mittpunkten. Sven Löf, också vår sponsor. Utespelare nu i FC Inter, Jan Heine Rautekangalo. Jarkko Heinonen, Gentrit Kovacu, Antti Uomanen, Simon Ingo, Sami Kankaristo, August Björkun, Jiri Koski. Coming, coming.
Inter Kiteera asettaa Pohjoinen maalintekijä numero 16 Taiki Katajama. Yeah.
Outside! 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 Out
Go!
Dai! No, no, no! Keep, keep, keep! Man kan också stöda ögat genom att köpa glass i vår glasskiosk nere vid Lejonparken i Dallasparken. Ei FAB, myöskin tukea ostamalla jäätelöä. Meillä on jäätelökioski Talerin puistossa leikkipuiston vieressä. Välkomna, tervetuloa. Missä se on? Kaikki on! Hey, Juna, Juna, Juna! Higher, higher! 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 Park maalipotku HD:n Navaratalo. Tilanne siis heijätä hyväksi 2-1. Pysykärä Barriera upausen. Toivon mukaan juuri saadaan korjattua tauolla. Trevor Husser.
Jan Pilou. Jos sä heittää oikeat laivat. Hei, nyt käde! Nyt käde! Bravo! Bravo! Ja, hei! Den här kalabaliken slutar med det att EF Skåmålskytt nummer 7 där den klipp får rätt fot. Tämän kalabaliken kåkena oli EF nummer 7 där den klipp nummer 40. Tänään kaksi maalia. Kaffe, grillkor, juomaa kahvia ja grillimakkaraa. Suomi uuksi ehkä hetsaustoon, niin muista turvavälit. Osa haavito tuo lettena. Tuo pajamajo ok, ja tuo lettena viit. Tuvu lettena. Kaksi pajamajaa käytössä. Ja sitten pääkatsomaan vieressä olevat vessat. Come on!
Come on, guys.
Kom igen, fem! Seuraavat vaihdot, ruuhkapaa numero 6-6, Anthony Annan, Kelko Annan hänen tilanne numero 8, Alvaro Muniz. Ruuhkapaa numero 11, Kevin Kuasini Beni Sam, Kelko Annan numero 8, Ronny Rosten. Och samma rotsabit Movat, nummer 12, Henrik Moisander. Ut istället för honom, nummer 13, Aati Marttinen. Här emellan följer Hörna. Interille kumma potko, Papper och Hus. Ut från banan också nummer 16, 16, Taiki Kaudajama istället för honom, hänen tilalleen vanha sotaratsu, nummer 15, 15, Timo Kuluholm. Fuck! Och också nummer 25, Martti Haukioja istället för honom, hänen tilalleen nummer 5, 5, Noa Nurmi. Och nummer 26, 26, Ulos Kono Ruan, istället för honom hänen tilalleen. Nummer 2, Sami Kings i millista. Jesper Engström. Otto nummer 2 är Jesper Engström som kommer ställa för nummer 26, Honor Juan. Yusuf!
Maalipotku Pärjyltä. Well done! You stay, you two! Play in the deep! Good job! Hey! Yeah. Hey!
Numero 14, 14, Simo Lindo. Stelebo Honom, hänen tilalleen Tommi Ennomäri, 16-16, Taiki Kaakajama.
Toi on hyvä edestäkä. Make the run! Elias! Mikä toi vitu veto oli? Ei olekaan. Pitää pelata. Come on, come on.
Imperin Pyytär vaihtaa, jos on vain numero 14. Kentältä numero 14. Elias Massakangas. Pokkiselko on hänen tilalle, minä kyllä ottaa 28. Roope Kante. Mitä vittu syöttöi? Miten voisi osua muka tollaista? Ei saakaan. Mosbark maalipotku Bärlön AB. Juuso. Mitä aikaa? Siis sun... Easy, yeah. Mittari. Okay.
14. Peter vaihtaa ulkoplanille 10, Aija Puleva von Kopp. Pistele puhunaan hänen tilalleen numero 16. August Björkön. Vi kan också stödja EIF genom att köpa glass i vår glasskost i Stallösparken in vid Leoparken. Voitte tukea myös EIF:ää ostamalla jäätelöä. Jäätelökioskimme on Kalarin puistossa, Leikkipuiston vuorossa. Ja Tonna, tervetuloa! Hey!
Antti! Antti, go! Go behind! Right! No hands, guys! Left! Right! No hands! Go! Yeah, go, go, go! Maalipotku Pärilö. Yksi positiivisimpia kaveria. On. Organize.
Nyt mekin pelataan vajaa. Centrumplan onsdagen är 17 och matchen börjar klockan 18 och för motståndet står ligalaget Helsingfors IFK. Välkomna. Siis EFN seuraava harjoitus vastustaja on liigajoukkue Helsingfors IFK. Ottelu alkaa kello 18 ja päivämäärä 17. päivä keskiviikko. Tervetuloa. Ei vittu! Sin säsong här på hemmaplan måndagen den 15 juni klockan 19.30 för motståndet står Doukolan Teräs. Välkomna EFN Akademi aloittaa kautensa kolmosessa maanantaina 15. päivä kesäkuuta kello 19.30 vastustajaksi Tammisaareen tulee Doukolan Teräs. Tervetuloa. Organize! Organize! Organize!
huikeet on, että ajan pelaaminen treenimatsis. Ne pelaa aina tuolla. Ne pelaa aina niin kuin, että ottaa niin kuin vastustajat vauhdin pois, että ne tekee mitä ne itse haluaa. Ne on pelannut tuommoitti monta vuotta. Mä sinne yritetään kari-ideologia tuolla. Voi vähän pelaa. Tarvet laadu. Tackia Rexens. Frispark Nikkade nummer 33 Klimas Guzotchenko. Taas lantti EIF-kassa, niin kuin hem. EIF takkar alla somhaa. Jep understöd. EIF kiittää kaikkia, jotka ovat tukeneet toimintaamme. Hyvä kentä! Jan Fion. Pelissä. Ei kun se ei näytä nyt, kun sulla on toi pää. Niin. Pakataan kamerakin reppuun vaan ja sit mennään alas. No foul. William! No foul. Keep him out there. Out. Hey! Yeah!
15, Tapio Purholm. Tää? Tapio! Hyvä tahtsa! Och den här matchen slutade oavgjort 2-2.